niin että ei tarvi osaa salista pimentää. Vai onko joku mikrofoni vielä edessä tai jotain? No niin, nyt kun toi Heikki meni pois edestä, niin alkaa näkyä. No niin. Käydään kuitenkin ensin rukoilemaan, sillä meidän eräs oppilaamme on sairastunut vakavasti ja useimmat tunnette Mika Mähösen. Niin muistetaan Mikaa tässä kuitenkin rukouksessa. Justi lähetti mulle WhatsApp-viestiin ja toivotti meille hyvää päivää täällä. Tälleen. Taivallinen Isä, sä Mika veljen tiedät. Kiitos tuosta hyvästä veljestä, Herra. Me saadaan tässä hetkessä muistaa häntä rukouksiin. Ero ojana väkevä kätesi ja ilmestyä hänen elämässään voimallisesti. Kiitos Jeesus, että sä voit kohentaa hänen olotilansa, Herra, ja parantaa hänet kokonaan, Herra, ja nostaa hänet täysin jalkeille ja tiedät, että poikakin on siellä keuhkokuumessa, niin siunaa ja paranna häntäkin. Kiitetty olkoon sinun nimesi totisesti. Amen. Tässä on niin kuin mun osuudella näistä armolahjoista sillä tavalla, että tämä ensimmäinen tunti on, että armosta armolahjoja. Eli miten niitä voi saada ja niin edelleen. Ja sitten se toinen tunti armolahjoista armoa. Eli minkälaista armoa se tuo seurakunnille, kun armolahjoja on ja ne toimii. Ja vähän katsotaan eri armolahjojen näkökulmasta. Niitä on niin paljon, ettei pysty kaikkia sitten tuomaan esiin, mutta Paavalikin sanoi, että osalliseksi parhaimmista armolahjoista, niin mä koitan löytää ne parhaimmat. No niin, mä luen tässä nyt ensin kokouksen tai tämän, mikä tämä nyt onkaan. Ne sanoo, että jos siinä on henki mukana, se on raamattutunti, ja jos ei ole, niin se on luento. En tiedä kumpi tulee. Nyt sitten Herra auttakoon. Täällä ensimmäinen korintolaiskirje 2.11 sanoo ensin sen lähtökohdan. Mutta kaiken tämän, kun edellä on hengen lahjoista puhuttu ja kuvattu, millaisia niitä on, sehän ei ole mikään kattava luettelo, etteikö niitä ole enemmänkin kuin nämä, niin, mutta kuitenkin nuo on, niin kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Me nähdään, että armolahjat on Jumalan armon osoitus. Kukaan ei voi ansaita niitä, eikä esittää mitään sellaista Jumalalle, että sun pitäisi antaa mulle nyt tämmöinen lahja, koska mä oon esimerkiksi vaikka palvelu uskollisesti tai jotain muuta. Me löydetään täältä nyt esimerkiksi Paavali puhuu Korinton seurakunnalle jotain sellaista, mitä olisi kiva nähdä Suomessakin, mutta epäilenpähän, että monessa paikassa ei ainakaan tämmöistä valitettavasti ole. Täällä sanotaan näin ensimmäinen luku ja jakeesta 4 jakeeseen 7. Minä kiitän Jumalaani aina teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa, että kaikessa olette rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa, sen mukaan kun todistus Kristuksesta on teissä vahvistettu niin, ettei teiltä mitään puutu missään armolahjassa teidän odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä siitä Jumalan armosta, joka on
annettu. Joskus nuorempana varsinkin sitä oli sen verran omavanhurskas, että oli itsestään enemmän käsitystä kuin mikä olisi ollut todellista. Ja siinä sitten ei oikein ymmärtänyt aina tätä armon puolta, kuin keskeinen se on näissäkin asioissa. Mutta mitä vanhemmaksi tulee, niin toivoo, että Jumala ei antaisi mulle armoa jollain pipetillä, tippa kerrallaan, vaan antaisi saavilla kaataen. Joka ikisen pisaran, mitä sitä voi saada, haluaisin saada Jumalalta. Ja siitä meidän täytyy lähteä tällä armolahja-asiassakin, että ne toimii. Ensinnäkin ne saadaan, mutta ne myös toimii armon lähtökohdassa. Joo, kiitos Jeesus. Ja sitten sanotaan, että kun niitä armolahjoja on, siellähän ei sitten puuttunut missään armolahjassa. Korinton seurakunta oli epäilemättä aika iso. Se oli sen ajan keskeisiä satamakaupunkeja, kaikki ne paheineenkin. Ja hyvin rikkinäistä väkeä oli tullut seurakuntaan, se näkyy tässä sitten niin kuin, niissä ongelmissa, joita Paavali kuvaa. Mutta kuitenkin ensiksi sanotaan, että te olette rikastuneet hänessä. Armolahjat ovat rikkaus. Joskus katsotaan sillä tavalla tätä rikkautta, että mikä seurakunnan pankkitilin saldo on, niin Jumala ei ole siitä pankkitilin saldosta yhtään kiinnostunut. Eikä pidä sitä rikkautena, vaikka seurakunnalla olisi 100 tonnia pankissa rahaa, harvalla kyllä on. Mutta jos nyt sattuisi olemaan. No, sillä Jumala on luvannut pitää huolen, jos vaan vaelletaan Jumalan tahdossa ja suunnitelmassa. Ja sen mä oon nähnyt, että niin se aina tekee. Mutta nyt sitten todellista taivaallista rikkautta edustaa se, mitä Pyhä Henki jakaa itse kullekin niin kuin tahtoo Jumalan suuresta armosta. Kiitos Jumalalle. Sitten taas jos ne puuttuu, niin voidaan puhua köyhtymisestä. Ja minun on valitettavasti sanottava, mä olen katsellut, että mä olen ollut saarnaajana vuodesta 80 asti. Se on 44 vuotta tässä työssä. Ja uskossa olen ollut 52 vuotta. Et mä olen nähnyt tätä aika paljon tätä hengellistä kenttää. Niin mun täytyy sanoa, että pääsääntöisesti seurakunnat on köyhtyneet. Mä otan muutaman esimerkin, esimerkiksi sellainenkin lahja kuin kielten selittäminen, niin vain ani harvoin enää kuulee. Mutta joskus 70-luvulla vielä, jolloin oli se ensin se Jeesus-herätys tai hippiherätys, miten tahansa, siinä mäkin tulin uskoon. Ja sitten vielä se Ylivainion herätys siinä perässä. Ja vielä senkin jälkeen tuli esimerkiksi Kokkolan Mersu-herätys, jossa tuo suurporvari Heikki Järvikin tuli uskoon. Mä voin sanoa, että hän tuli aika tyhjänä miehen. Ei se Heikki siitä pahasta. Mutta oli voimakas herätys siellä päin ja vähän vielä muuallakin. Ja nyt sitten kielten selitys oli oikeastaan lähes joka seurakunnassa tavallinen. Kyllä. Mutta sellaista ei nykyään kuule juuri missään. Tai monta muuta asiaa, sairaita parani. Tuossa matkustin tuon Jannen kanssa tänne, niin kerroin eräitä esimerkkejä matkan varrelta vaikeistakin sairauksista parantuneita, kuoleman portilta elämään palanneita ja niin edelleen. Niin myös se puoli on selvästi niin kuin vähentynyt. En mä sano, että sitä ei olisi, mutta se on vähentynyt.
No niin, sitten mikä siinä on se idea, se rikkaus? Tässä sanotaan sen mukaan, kun todistus Kristuksesta on teissä vahvistunut. Kuulkaa, kun armolahjat toimii, niin se on näkyvä todiste siitä, että Herra toimii meidän keskuudessamme Amen. ja meidän elämässä. Elämä Jeesus. Muutenhan se on hyvin sitten vaan sellaista, että Jumalan palveluksetkin on sitten sitä, että muut kököttää penkissä ja yksi koittaa opettaa niitä sitten siinä ja Joo. sillä lailla. Mutta jos armolahjat toimii, niin se tulee merkittävästi voimakkaammin näkyviin. Ensi tunnilla me käydään niistä enemmän, mutta joka tapauksessa armolahjat tuo todistuksen Kristuksesta. Se vahvistaa sen. Mä muistan, kun olin tullut uskoon ja tullut sellaiseen miesten soluun. Meitä oli 4 miestä siinä ja ekaan kerran kun kuulin, kun yksi niistä alkoi posottaa kielillä, niin kyllä se teki heti vaikutuksen. Niin. Ai tämmöistäkin. Joo. Joo. Se teki hyvän vaikutuksen. Tämä toimii tässä nyt. Ja nyt Jumala haluaisi, että mekään, siellähän sanotaan psalmissa jopa näinkin, että Herra on minun paimeneni ja minulta puuttuu lähes kaikkea vai? Ei siinä niin sanota, vaan ei puutu mitään. Niin kyllä kerta kaikkiaan seurakuntienkin pitäisi havahtua oikein etsimällä etsimään. Tuossa tuon Jannen kanssa kun tultiin tänne, niin puhuttiin siitä, hänelle oli Jumala puhunut aiheesta, kun tuo Abraham oli aikanaan kaivannut kaivoja ja sitten filistealaiset oli ne tukkinut. Niin ei siinä auttanut mikään muu kuin kaivaa uudelleen. Ja mä en tiedä mitä muuta lapioa kuin rukouksen ja paaston lapio, jolla ne voidaan kaivaa uudelleen. Ja tietenkin pitää tutkia elämäänsä, että olisiko tässä jotain parannustakin tehtävä. Äärimmäisen tärkeää on päästä siihen takaisin. Mä en tiedä mitään niin suurta syntiä kuin se, että uskovaiset tyytyy siihen, mitä niillä nyt on. Koska vaikka olisi mitä, Yli Vainiokin, joka nyt niin mahdottomasti Jumala käytti, niin millainen mielenlaatu Niilolla oli, se oli tämmöinen, voi Herra, kun sais vielä 2 ampeeria lisää sitä voimaa. Kun hän vielä odotti, että rullatuolipotilaatkin nousisi kävelee ja niitä ei oltu vielä siihen mennessä nähty. Sais vielä 2 ampeeria lisää. Minä heti kysyn sinulta, onko sinulla yhtään sellainen mielenlaatu, että nyt tarvitsisi saada muutama ampeeri lisää. Jumalan voimaa heti siellä muutama ja jopa reagoivat. Kiitos Jumalalle, että ollaan Savossa. Täällä on vähän eläväisempää väkeä Hämeessä. Amen. Puujumalat Kalajoen markkinoilla niin Särkänmikas. Minä olen sieltä kotoisin ehkä. No niin. No nyt sitten mennään eteenpäin. Ne on siis armolahjat on armoa, niiden saaminen. Ja Paavali esittää sitten pari luetteloa. Sitten siellä seassa saattaa olla Raamatussa joitain muita pieniä esimerkkejä, mutta nämä 2 luetteloa on keskeisimmät. Ja se ehkä eniten luettu on se 1 korintolaisten 12 luku, jossa ensin luetellaan näitä. Mä sanoisin näin, että armolahjat voidaan jakaa oikeastaan 2 niin sanottuihin henkilahjoihin. Ja sitten mä käytän sellaista nimeä kuin armoituslahjat. Mutta Paavali käyttää molemmista sanaa armolahjat.
Tietenkin yksi armolahja meillä kaikilla on, jos ollaan uskossa, se on iankaikkinen elämä. Sekin sanotaan siellä, että se on armolahja. Ja niin täällä sitten, mä nyt haluaisin vielä sen verran sanoa, että mikä on armolahjojen perustus, se on tässä 1 Korintolaisten 12.7. Kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi, ja sitten sanon se luettu. Armolahjat perustuu jollain tavalla aina hengen ilmoitukseen. Sillä vain sitä kautta me voidaan saada se usko, että me voidaan niitä käyttää. Sillä Pyhä Henki on uskon henki. Ilman sitä se ei niissä ole voimaa, eikä ne aina ole välttämättä edes aitoja. Mä nyt otan vaikka profetoimisen, niin jos oikein Jumalalta tulee sanoma, niin se on kumma juttu, ei aina, mutta monta kertaa käy niin, että mä tiedän jo etukäteen, että nyt tulee profetia sen tähden, että se profetian henki on laskeutunut siihen, missä olen niiden ihmisten keskuuteen. Ja usein tiedän vieläpä, että kenen kautta se rupeaa nyt tulemaan. Sen tähden, että se on hengen ilmoitus. Jumalan henki on se, jonka täytyy päästä siinä toimimaan. Nyt sitten puhutaan, nämä on tuttuja, mä nyt vaan luen nämä viisauden sanat, tiedon sanat, uskon lahja, terveystekemisen lahjat, voimalliset teot, profetoiminen, henkien arvostelu, ei siis henkilöiden. Jotkut sekoittaa nämä kaksi lahjaa keskenään. Ja eri kielet ja kielten selitykset. Näitä voi sanoa, että ne on niitä, Paavalikin käyttää tuolla myöhemmin, että te tavoittelette henkilahjoja. Nämä on henkilahjoja. No sitten toinen luettelo, niin sitten sen käytöstä on pitkälti tuo 14. luku, mitenkä niitä tulee käyttää. En siihen nyt kajoa tällä tunnilla. Ja sitten roomalaiskirjeen 12. luvussa on myös luettelo. Sieltä luen vaikkapa 6. jakeesta eteenpäin. Meillä on erilaisia armolahjoja sen arvon mukaan, mikä meille on annettu. Ja sitten mainitaan profetoimisen lahja. Mutta sitten käytetään tällaista kuin virka. Ja sitten opettaa. Sitten vielä kehottaakin. Sitten vielä antaa. Ja vieläpä johtaja. Ja laupeuden harjoittaminen. Nämä on ihan kokonaan erinäköisiä kuin ne, mitkä korintolaiskirjat puhuu, paitsi tuo profetoiminen on yhteinen. Ja mä sanoisin näin, ja sen tähden mä oon ihan käytännön tasoltakin sen oppinut, että näihin kaikkiin, jotka Paavali mainitsee, virka seurakunnassa, opettaminen, kehottaminen, antaminen, johtaminen, laupeuden harjoittaminenkin, niin jos ei niihin ole Pyhän Hengen armoitusta, niin ne ei siunaa ketään. Jos joku johtaa esimerkiksi, niin se on siunattua, jos on Jumalan hengen voitelema johtaja. Amen. Sillä sellainen kulkee Jumalan ennalta valmistamissa teoissa ja suunnitelmissa. Mä oon nähnyt niin monta kertaa, että on seurakuntia, joissa johtoa ei ole. Niin ne on vähän niin kuin laiva ilman kapteenia. Tai sitten, jos on väärä mies johtajana, niin sitten voi olla, että se johtaa jopa ihan pieleen koko homman. Just puhuin tuon Mielosen Jannen kanssa tänne tullessa, että sitten pahimmassa tapauksessa, jos se on joku narsisti,
jos ei sitä miestä saa pian pois siitä, niin koko seurakunta tuhoutuu. Mä oon nähnyt tämän monta kertaa. Niin että kyllä se tarvii hengen voitelemaan. Se on armoituskysymys. Virat ovat armoituksen alaisia, vaikkapa kun siellä Efesolaiskirjassa puhutaan niistä viroista evankelista. Jos ei ole evankelistan voitelua, sitä armoitusta siihen, niin ei sitä kerta kaikkiaan niin saavuta mitään. Voi osaa teknisesti puhua oikeita sanoja, mutta ei kukaan uskoon tule. Sitten taas otan ääriesimerkin. Niin olin kotonani tai tuolla työkämpillä Turussa ja vaimo kuunteli olohuoneessa jotain netistä saarnaa ja se oli englanninkielinen ja mä olin työhuoneen puolella, joka on sama kuin makkari, niin mä kuuntelin, että ei kerta kaikkiaan kuka puhuu, noin valtava voitelu on. Ja mä menin kysymään, kuka siellä saarnaa? No Billy Graham. Heikki muistaa, kun oli itsekin järjestämässä, oli baptistien kesäjuhlat Kokkolassa ja siellä sitten näytettiin yhden ohjelman ohessa siihen liittyen Billy Grahamin saarnaa. Jos mä sanon, että sitä oli 30 sekuntia, niin voi olla, että sekin on liikaa. Niin heti 3 ihmistä halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Mä olin järjestämässä Ylivainion kokousta Tampereella aikanaan, se oli yhteinen Hellareiden, Lapiksen ja baptistien ja taisi olla metodistitkin. Niin 100 ihmistä antoi elämänsä sinä iltana Jeesukselle. No voiteluja on eri tasoisia, että on enemmän ja vähemmän. Että on sitten niitä, jotka on leikkuupuimureita, niin kuin nämä miehet, jotka mainitsin, ja sitten on semmoisia sirppimiehiä, kun vetää aina yhden tuosta. Mutta jatkuvasti se on se yksi. Ja hyviä evankelistoja nekin. Siis meillä on erilaisia armolahjoja ja virka, jollaiseksi evankelista virkakin täytyy lukea, niin se vaatii sen armoituksen. Ja nyt sitä varten pitää meidän rukoilla, kun Jeesus sanoi, että rukoilkaa elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elonsa. Niin meidän tulee rukoilla, että on voideltuja, hengen armoittamia työntekijöitä. Eiks vaan? Kiitos Jumalalle. Meillä on tämä instituutti tässä ja me jaetaan vielä tänään yksi todistuskin, lopputodistus eräälle veljelle. Ja tuo veli varsin hyvin tietää, että Jouko Neulosvainaa opetti tämän aikanaan meille. Että kun hän jakoi sen Raamattuopiston todistuksia, joissa hän oli rehtori, ja hän sitten sanoi, että nyt kun saat tämän todistuksen, niin haluan kertoa sinulle, että mikä voimavaikutus siinä on, kun sä oot tämän tehnyt, nämä opinnot, että kun seuraavan kerran rukoilet sairaan puolesta, niin panet tämä diplomisen pään päälle ja sanot, että tämän todistuksen nojalla paranee. Niin tiedät, minkä arvoinen tämä on. Me pystymme antaa ainoastaan, sanotaan, tällaista lisäarvoa, mutta me emme pysty antamaan voitelua. Ja seurakunnan on syytä rukoilla sitä asiaa. Lahjoja siis jaetaan armon perusteella niin kuin Pyhä Henki tahtoo jakaa. No sitten lahjat, Paavali linkittää ne, siis yhdistää ne siihen
Kristuksen ruumiin jäsenyyteen. Kun Pyhä Henki jakaa niin kuin tahtoo, niin ne on tarkoitettu siihen tehtävään, jota Kristuksen ruumiin jäsenenä sinä teet. Tässä sanotaan 1 Korintolaisten 12:12, niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Ja sitten sanotaan vaikkapa, mä otan jonkun esimerkin, 21 ja vaikka, silmä ei saata sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä myöskään pää jaloille, en tarvitse teitä. Toisin sanoen silmällä ja päällä ja jaloilla on kullakin oma tehtävänsä. Eiks niin? Helppo nakki tämä ymmärtää. Niin me ei voida olla mitään muuta kuin sitä, mihin meidät on Kristus ruumiissa asetettu. Ja kaikki lahjat, ne perustuu siihen, että siinä sen ruumiinjäsenen tehtävä, missä sä oot, niin monipuolistuisi, vahvistuisi, paremmin pystyisit täyttämään tehtäväsi ja niin edelleen. Täällä Roomalaiskirjeen 12 palataan sinne taas hetkeksi, niin siellä sanotaan näin tästä asiasta 4. jakeesta. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä. No sitten ei ole hyödytöntä jäsentä. Niin monta kuin täällä on uskovaista, niin ei ole yhtäkään hyödytöntä. Kyllä me varmaan itsessämmekin ajatellaan omasta ruumiistamme, että jos täytyisi jostain niistä luopua, niin kuka sitten mistäkin luopuisi, jos olisi pakko jostain luopua. Niin sitä yrittää löytää sen, mikä vähiten haittaisi. Eiks niin? Mutta Raamatussa se on eri tavalla. Sillä täällä sanotaan tällä lailla 1 Korintolaisten 12:22. Päinvastoin ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikompia, ovat välttämättömiä. Niin että kun sä seurakuntaa tarkkailet ja ajattelet, missä nyt on vaan niitä heikompia ruumiin jäseniä, niin tiedä, että se on välttämätöntä. Joo, kiitos Jeesus. Eikö se ole valtavaa? Halleluja. Sillä Jumala on näin tällaisen yhteenliittymän, niin kuin täällä sitten sanotaan myöhemminkin, että 24 jakeessa Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että hän antoi halvempiarvoiselle suuremman kunnian. No niin, eli Jumala on liittänyt sen yhteen. Me ei voi vanhemmiston päätöksellä, että rupea sä nyt vaikkapa tämän seurakunnan opettajaksi, niin jos ei Jumala on liittänyt sitä ruumiiseen opettajaksi, niin tulee vahinkoa paljon. Se tyyppi tekee turhaa työtä. Ei ihminen voi sitä sorteerata, että mitä kukin. Annetaan Jumalan tehdä tämä homma. Ja sitten on hienoa, kun Jumala rupeaa ikään kuin voimistamaan sitä ruumiinjäsenenä oloa näillä armolahjoilla. Pietarin kirjeessähän sanotaan näin, otetaan 1 Pietari 4 ja 10-11. Palvelkaa toisianne, mutta miten? Kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut. Jumalan moninaisen arvon hyvinä huoneautioina. Ja sitten Pietari jakaa lahjat kahtia tällä tavalla. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. On puhelajat, niitähän on opettaminen, niitä on profetoiminen, kielten selittäminen ja niin edelleen.
jos joku palvelekoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Ja tuon rullaverhon takana on heti pari sisarta, jotka on tämän armolahjan kanssa toiminnassa. Ne palvelee, miksi niin? Ja mitä tämä kaikki sitten yhteensä? Palvelkoon sen voiman mukaan, mikä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänelle kunnia, valta, iankaikkisesti. Ja sitten kun ihminen alkaa ottaa omaa kunniaa ja ajattelee, että kukapa se kissa hännän nostaa, ellei kissa itse nosta, niin sitten siinä vaiheessa voi sanoa, että tämä armolahjakin rupeaa rapistumaan, koska kyllä se Jumala kestää, jos me muutaman kerran töppöilemme, mutta jos se on elämäntapa, niin kyllä se sitten siitä hyytyy, mä sanon näin, tuo armolahjan käyttö. Ja nyt puhuttiin Jumalan armon hyvinä huoneenhaltijoina. Niin mikä se Jumalan huone sitten on? Se löytyy täältä 1. Timoteus 3:15. Ja jos viivyn tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävä Jumalan seurakunta. Jumala on tarkoittanut, että armolahjat käytetään seurakunnassa. Ei nyt niin ahtaasti, ettei se voi missään muuallakin toimia. Mutta keskeisesti seurakuntaan liittyen tavalla tai toisella. Minä uskallan sanoa olevani sanan mies, joka rakastaa tätä Raamattua niin paljon, että kun sitä luen, niin välillä pussailen sitä oikein rakkaudesta Jumalan sanaan ja kiitän Herraa niin mahdottomasti, että mun silmät saa nähdä tällaista, mikä on ihan Jumalalta tullut. Kiitos Jumalalle. Mutta mä oon myös seurakuntamies. Mä oon nähnyt sen, että lähetystyöstäkään ei tulisi mitään, jos ei seurakuntia olisi. Joo. Ja ei olisi minkäänlaista järjestystä, mutta Jumala on järjestyksen Jumala. Ja Paavali sanoi Kolossalaiselle, minä iloitsen nähdessäni sen järjestyksen, joka teidän keskuudessanne vallitsee. Jonkun kanssa puhuttiin Malmin Saalemista tässä, joka on ehkä Suomen nopeiten kasvava seurakunta. Mika Särkkä oli siellä, on ollut työntekijänä ja sitä ennen hän oli tuolla Karkkila Virkkala baptisteissa työntekijänä, siellä oli kauhea kaos seurakunnassa, sitä ei johtanut oikein kukaan. Ja silleen, kun Mika tuli, niin se oli järjestyksen mies ja se pani kaikki järjestykseen. Jopa senkin, kuin pitkään saa todistaa. Ja mikä oli seuraus? Voimakas herätys. Jumala on järjestyksen Jumala. Siirrytään se tietää. Miten niitä lahjoja sitten saadaan? Ja lisäkysymys, miten voi saada lisää? Sillä voi niitä saada lisää. Näyttää Raamatussa siltä, että lahjat liittyvät Pyhän Hengen alueeseen, niin kuin luimmekin, niin kuin henki antaa. Ja Raamattu opettaa senkin, että useimmiten se liittyy Pyhällä Hengellä täyttymiseen. Esimerkiksi apostolien teot 2 ja 4 on se tuttu kohta, että kun Pyhä Henki täytti heidät, he puhuivat uusilla kielillä sen mukaan kuin henki puhuttavaksi antoi. Tämä on täällä esimerkiksi apostolien tekojen 9. maininta. Tämmöinenkin, vaikkapa jae 15. Sanotaan Paavalista tai Ananiasta, että Herra sanoi hänelle, mene, sillä hän eli Paavali, joka oli sillä hetkellä sokea, kun oli se valo leimahtanut siellä. Hän on